Hei, perjantaita. Huomenta. Kello on liian paljon. Liian kauan on mennyt aikaa tapeillessa, mutta nyt tämä rupeaa olemaan voiton puolella. Kuiken sylinteri. Asiakas oli hitsaillut tuo, kun irtoo näistä tämä putki, niin totta kai tästä on tiivistöt palannut tästä turpakappaleesta, mutta tämä kun oli vähän jumissa. Pitää nyt yrittää tätä irrottaa ennen kuin tarttuu. No se tarttuu jo uudestaan, perkele. Joo. Liimo on varmaan joku laittanut, en tiedä. Harmi kun nyt peris jäähtyy. Piti jo lämmittää kahteen kertaan ennen kuin sain menemään tuonne päin. Piti ihan tähän, yleensä on riittänyt, kun tämmöisen holokki on lyönyt vähän sen, niin piti tehdä ihan tämmönen, että saa kunnolla lyödä tuohon ja että saa sen tuon sokan pois sieltä. Ja sittenhän se veetään takaisinpäin ja eihän se hievahtanutkaan. Se oli ihan älyttömän tiukassa. Äsken piti nyt lämmittää ihan hullunlailla ja tosiaan nämä päivät mennyt tuolleen pielekkään sattumalta, niin siinä on teleskooppipöytä ja tuolla on toppari ja tuosta pääsee vipuamaan sitten. Voi perkele, semmoisen joutuu. Mut nyt tämä on tuais jumissa, pitää tuais lämmittää. Eikö tuo sytkeri on edelleen hävyöksissä, niin pitää sytyttää tälle. Se on raapasun sytytys. Se on niinku varmaan ainakin 2 senttiä syvemmässä ja äsken kun lämmitin, niin lähti ihan helposti tulemaan poikkeen. Nyt se jämähti tuohon, kun ei olisi pitänyt jäädä ihailemaan sitä. Kuitenkin niin tiivisti, että siellähän se on niin kumia tässä tämä ulommaisen sokan alla, niin se oli ihan ehjä. Että on niinku ihme, että mistä sinne pääsee vettä, mikä ruostuttaa sen jummiin. Ei ennen paljon savua, että mä en ole. Ei oo ikinä ollut näin tiukassa tämmönen. Mutta tämähän se Siberia opettaa, että mitä konstia. No saattaahan se kyllä olla, että se sen kuuluu tuohon kohtaan jumijakki, kun tuossa ulkoreunassahan se eniten on sitä pasko. No niin, lähti se. Perkele. Meitähän nyt mäntäkin pihalle, niin ei sula ihan. Nyt tarvis imuria. Voi vitsi. No mä näin tiivisti suli tietysti, mutta uudet on pussissa, että ei siinä mitään hätää. Ihan törkeen näköinen tuommoinen ruostunut systi. O-rengas suli kokonaan pois tuolta. Voi voi. Toivottavasti tuo toinen ei ole yhtä tiukassa kuin tämä ei edes vuoda, että tämä nyt on vaan varuilta, että vaihdetaan kumpaakin tiivisti. Näin. Tämä on purkupöytä. Tuossahan se nyt on se juttu, minkä takia tämä tiellä on. Että tähän asti on vaan tuhottu asioita, mutta nyt näyttää, että tuo ruuvin kantakin, kun tässähän on lukitusruuvi, millä on tuommoinen samanlainen ohjain lukittu tänne sisään. Kuumanahan se on käynyt, kun on hitsattu. En tiedä, mutta onhan samoin lämmitettyä tuotakin. Perhana, ei siinä ole niin kuin paljon jäljellä tuosta ruuvin kannasta. Katsotaanpas tuota. Eihän se ole. En lähe. Niin. Isommalla avaimella. Kato perkele, ei kun aakki. Just olisin minä voinut lämmitteekin tuota. Otetaan pois kokonaan. Se on noin pitkä.
Joo. Mie on joskus on näitä harvoin tätä tai niin kuin ei niin usein tule tätä aikastua, kun monesti se on sylinterin varsin homma vaan, mutta on miettinyt tämän irrotusta ja en muista onko joku tuota neuvonutkin, mut kuitenkin niin. Että lattia iskemällähän se periaatteessa parraten lähtisi tuo, mutta ei se nyt jumissa sua olla silloinkaan, ei se irto. Mut aika hyvä liukuvasarahan se on itsekin siellä, kun jos nyt kumimaton pannoo vaikka lattialle tai puu, vanerin palaaja. Tömpsäyttää sitten näin ikkäästi, niin kuin tuo eeltä, niin silloin sen pitäisi lähteä sieltä, mutta minä en nyt ole lämmittämättä edes yritti. Jos se samanlainen on kuin tuo toinen pia, niin kuin yhtä törkynen, niin tullaan olemaan tiukassa. Sitten yksi konstihan olisi semmoinen, että tuo varsku olisi vielä siellä reiässä ja oletettu, että tiivisteet on suurin piirtein kunnossa, niin täällä kun on se jossain, pitäisi olla reikä. No ei kyllä nyt näy. Vai tielläköpiässä se on semmoinen huohotin. Niin... Ei, tuli muuten toinen nyt topruvi. Hei, herää pahvi. Niin paineilimohan sinne voisi laittaa. Mutta ei se kyllä hirveästi avita. Se on 40 varas, niin ei paljon merkkaa. Tämä aaks ihan suosiolla. Tässäpä on muovin palani. Tämän kun panoo lattialle, niin siihen on hyvä tömpsää, että kunhan ensin lämmittää. Tämä on mitta tästä, että pystyy sitten, jos tulloo tarve kyttäälle, että onko se liikkunut. 58. No niin, tehdäänpä semmonen koe tömpsääs niin kylmiltään, että lähtisikö se liikkumaan. Mitataan heitto, niin kuin sinne. Kyllä, 3 milliä on liikkunut. Wow. Mikäs se oli se elokuva? Poliisin poika. Mitataan heitto. Ne muokaria heitti humalassa. Ja kossua, kun otti vähän, niin promillemittarista sai sitten kertoimia siihen. Nyt se lähti. Perhana. Ja ihan niinku lämmittämättä. Joo. Ei tässä nyt kyllä niinku isompia juttuja näyttäisi. Tai tunnu. Tai no tämähän se on sulanut tietysti tämän ulkopuolen tiivistä iso. Hitsattu. Siis tähän urraahan tullaan se lukitusruuvi tietysti. Niin se on. Vähän sitä muistaa perkele, kun on minä tämmösen purkanut ennenkin. Mutta vuotamaan se oli ruvennut, ei heti, mutta kuitenkin seuraavana päivänä on turskamaan öljyä. Mukaan sitä reiästä sitä. Mut kun ei teillä oo sitä reikkiä. Musta tuntuu, että se pitää porata. Onko sitä reikkeä tässä toisessa, mitä ei ole hitsailtu? Tuossa on tuommoinen kumituluppa reikä. Niin. No jaa, tuo on kyllä jännä. Mutta se ei ole kuitenkaan niinku puheen. Joskus oli teillä yllällä se reikä. Mutta siellä painevaihtelu ei se possata mitään siellä, kun on tuossa tilassa, on avarassa tilassa, ilmahan joustaa tunnetusti. Kyllä on kypsän näköinen tämä ihanuus. Voi helikkari. Ei se en tiedä. Miten se voi noin syöpynyt olla? Jaha, suostuskaan tuotusta lähtemään. No. Semmonen.
kun ei hirveästi jälkiä tarvitsisi tulla, niin ei ahista asentaa se sitten takaisin laittaisi. Sieltä se tullu. Tämä on kyllä vikkaantunut varmaan. Kyllähän tuo värikin varmaan kertoo nyt tässä, että tämä on käännänyt just liian kuumana. Mutta sillähän se ei ole niinku, se on vuotanut varmaan niin vähän, että se on pikkuhiljaa täyttynyt tuo putki tuolla ennen kuin se on ruvennut tursoamaan oikeasti. Se on aika huulilla ollut tämä juttu, että menikö se vituiksi vai eikö se mennyt. Niin onhan siellä tuo ohjaa, niin vaihdetaan myös sekin, koska se tiivistesarjassa on. Tai siis tämä liukujuttu. Noin. Tämä ei kyllä mä oikeasti yhtään miksikin. Muuta kuin jos sattuu sulaamaan tai katkeamaan. Onko siellä nyt tämä rengas? On. Eli se on tuo. No onhan tämä nyt perhana paljon paksumman olon. Ja varretiivistetä on kaksi samanlaista, jos mä oikein muistan, kun se on se kummassa piässä on. No niin, kumminkos päin tämä nyt tulikaan. Tämä on se takapuoli, kun tämä on paskana ja tämä puhas puoli on se tietysti se öljyinen puoli, eli se sylinterin puoli. Niin silloinhan se tullaa tämä huuli nyt sinne öljyseen päin. Että niin kuin näin päin. Ja tuo pitäisi tuosta tuonne muljahtua, mutta... Aina tullaan kokeiltua, että saisiko sen tälleen sitten sitä hakkoa ne sokkapihit kuitenkin niin... kääntää sitten kaksinkerroin tuo. Niin kuin nyt. Näin. Sehän onnistui jonkun elokuvissa. Kyllähän se aika paljon enemmän tuossa törröttää. Pannaanhan nyt tämä uusi luiku tuonne. Luikurengas. Sittenhän siitä puutu kuin tämä. No, se on jo kierteellä kyllä voisi sanoa. Niin. No nyt. Joo. Tämäkin törröttää huomattavasti mukavammin mitte tuo entinen. Kyllähän se varmaan oli kuumuudesta kärsin. Se on semmoinen juttu, että tämä pitää taas kuumentua tuo mäntä, että. Saa tämän pois tieltä. Tuosta pitäisi saada aaki nimenomaan tästä liitoksesta. Tuohon mahtuu paljon putkipihin jälkiä, ei ole nimittäin. Se on tuommoinen aakisko. No en lähe, ei varmasti aaki. Yritin sytkäriä ehtiä, mutta löysin tämmösen. Tämä on ihan niinku se pillarin käännistys tuota. Tai jonkun muun venäläisen vehkeen käännistys siellä apumoottorilla, että pienellä moottorilla käynnistetään isompi moottori. Tuo on vähän tuo Timkon puhalin juttu, niin näin on osaa täyttää sitä pullosta kunnolla. Ne ei saa mitään selvää, että mennäkö sinne sitä tavaroa vai ei. Muuta kuin sille, että toimii vähän sen, mutta toimii vain ihan vähän aikaa. Ei niinku se juttu, mihinkä sitä painetaan tuota niinku siihen pulloon, niin ei ole tiivis. Enkä minä tiedä, pitäisikö sitä pitää kumminkaan pää sitä pulloa yleensä. Pitäisikö sen tulla tuohon nesteenä vai kaasuna? Kohta se taas joku hälyti ruppee huutamaan, kun tuota, tuossa on savuilma sen tuossa yläpuolella suoraan. Aika herkkä on tässä ruuvipenkin luona, kun vähän kärryttää. Ei ilmeisesti kyllä
Kokkelenpahan kuitenkin. Ei tuo enempää savua kuskeni, niin ei sillä varmaan kaksisia liimoja oo. Näissähän monesti A-kiinnoja varten. No niin, sehän aukes nyt. Siis tarkoitetaan auki niinku yksinään. Kyllä kieltämättä tuo liima, niin mitä mullakin on niin periaatteessa vain yhdenlaista, niin on vähän liian ärhäkkeä näihin juttuihin. Että ei irtoa niin kuin vahingossakaan muuta kuin lämmittämällä. Ja sitten niin, että se pitää lämmittää ihan kunnolla. Ihan niin, että se tuolta, niin kuin tuossakin olisi sitä kovinta mahdollista liimaa, niin se oikein niin kuin tussahtaa ja tulloo liekit sieltä välistä. Niin se ei riitä, että vähän lämmittää. Se pitää polttoa niin kuin ihan paskaksi. No saa ollakin, eikä suokka. Kuva muistaa laittua tuonne. Suopivainen tuota ujutettu ei unohtu. On lämmin tämäkin. En minä tätä lämmittänyt. Mitä tässä on tämä töhrys? No. Pyyhkiä tiivisteen runko oli vaan siinä, koska... Niin, no onhan täällä tosiaan sanoin äsken, että... Eihän sitä ole lämmitettykään, mutta kyllähän minä sitä turppoa lämmitin ihan hulluna alussa. On se vähän varren tiivistekin ottana itsensä. Itse, jäikö sitä tuonne tätä... Kumia, muovia, mitä se onkaan. Ei sinne jää. Tuosta vähän niittautuna, kun niin kovasti tuli lyöty. Tässä on nykyajan hiomapaperia, voisi sanoa. Perhana kun tarttuu. Puuhommihan tämä on tarkoitettu. Tuommoisen putseiluhomma on kyllä hyvä. Pannaanpas tuosta, eipä sitä tarvii leveä. No puoliksi tuon. Tämä en mä tukkoon silleen niinku varsin niin puuhommissa. Tämä on niinku... Tästähän näkyy niinku läpi. Aika hyvin lähtöä tällä nimittäin. Purro. No. On hirveässä paskassa kyllä tämä. Teräs harjoa pitää näette tälle vielä. Siellä on saatana sitä sulanutta juttua vielä. Kyllä muuttu työlläks tämä homma kyllä. Sorvin terällä.
Sorvataan. Tämä on manuaalisorvi nyt. Eikö vaan? Kumpiko se on se huulen puoli? Tuo puoli. Periaatteessa se on niinku, kun siellä on huuli niinku ulkoreunaankin päin. Olla puhas. Samalla lailla kuin urroa kun sorvoo, jos tekee itse tämmöstä, niin kahtoo aina, että ainakin hyvä pinta tulloo siihen, mihin se huuli ottaa tiivistessä. Aikamoinen. Siis 1,5 tuntia on jo männyt mulla. Tunti meni purkaassa tuota. Vähän ylikin. Niin, tämä on nyt niin kuin etupuoli. Tämä on se. Niin tässä on tämä ulkopuolen huuli. Tähän pitäisi olla semmoset paremmat vihit, mutta... No mä niin, se siinä. Kyllä, se katso sinne mennä, katso kun vähän tätä sitten vähän asentaa vähän ja masentaa. Sinne vuoan, katso. Tuo on sitten vielä tuo pyyhkiäsysteemi. Tuo pitäisi jollain holokilla mätkiä. Vaikka tuommoisella holokilla. Että ulkoreunasta. Hyvä. Joo. Tuo. Kummikos päin näin päin tullaan nämä tänne. Koulupäivä viimeinen lapsilla tänne. Ja huomenna vielä todistusten haku. No nyt jotain rasvoa tänne. Perkele, tuo tekee kylkeen tuolta tuo juttu. Tuohon pitäähän se olla se. Mutta kumpiko se näistä on? Ei kun tuo on männän tiivisti tuo. Tuo se on tuo sininen varmaan tämä. Ja männän tiivisti on tämä paketti. Näin. Ja tämä on mikä on tässä sokan alla. Tämä on vaan kuratiivistä, että en mä pasko. Ei, mutta eikö niin, tuo on luikurengas. Mitenkäs nää nyt mennä? Kyllä se niin on, että tuo on männän tiivistä. Niin ja tuo on tuo. Juu. Juu. Tällä saa lyötyä ja ylettääkin. Ei tule ainakaan vahinkoa. Tähän pitää vaan panna rasvaa. Tähän näin. Liukkari. Joo, se meni siihen huulille. Kevyellä napautuksella pitäisi mennä. Niin se menikin. Niin, ja nyt voidaan mitata, että onko pohjassa. Sehän piti olla 58 senttiä. 56, eli ei ole pohjassa. Se on just varmaan siinä, se tiiviste ottaa nyt siinä. Mutta jos sillä on terävä reuna, niin en kyllä haluaisi lyö kovasti siinä. Ei se mää. Perkele! Tätä mä pelkäsin. No se ei ollut tiuksia. Mikä sitä vaivaa? Että ei männy. Ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Pitäis männy. On siinä pieni viiste tuolla. Ja tämä ei tässä paljon töröitä, että
Kyllä pitäis mennä. Onhan se oikeinpäin. Tää pitää panna kiinni, että ei lähde kulkemaan. Kokeillaan pienemmällä vasaralla. Nytpä meni. Nyt meni. 58. Mä oon nalakissa tässä. Avaamissa valmiiksi. Kylläpä tässä rupee ammupala aika olemaan. Tuo on kassoa kuitenkin niin tuo. Se muuten tarttuu tosi nopeasti kiinni, kun se on niinku kuuma tuo. Että nyt, missä ne putkipihit oli? Tuossa on romujen alla. Pitää heti kiristää, sen tarttuu niin äkkiä kiinni. Et se tavallaan sitten jäpi löysäli. Noin. Nyt ei tiedä, onko tuo toinen auennut, kun se oli niin kuumana. Ei oo auennut. Nonni. Jäähtykää siinä, mä lähden munakasta tekemään. Siitäpä se jatkuu. On syöty ja tyttö lähti kouluun. Viimeistä päivää. Harmitteli jo, että ei ole kiva kuulemma, kun kesäloma alkaa. Tähän asti se on kyllä ollut kiva, mutta kun se teini-iässä, niin mennään siihen suuntaan se homma, että kaverit on niin tärkeitä, että se jouteolo on vaikeaa ja meidän kanssa oleminen vielä vaikeampaa, että tullaan olemaan hankala kesä varmaan niin kuin tuon mökkeilynkin osalta, että eihän sitä saa tuonne mökille mitenkään. Siinähän tämä nyt olisi nimittäin. Ihme tuolla on niinku paljon orkosia tuolla toisella puolella. Joo, vähän silleemmäksi. Se on varmaan ollut etupuolelle, siihen on osunut jo vuosien saatossa vaikka sun mitä. Ei muuta kuin sitten kassoomaan. Eipäs muuten kasatakaan vielä. Voisin sen kasata kyllä tässäkin ja sen puoleen, mutta tuo jää putsailematta nyt tuo ruostepaska pois tuosta. Pitää nyt tehdä väliaikainen mäntä, ettei mä pasko, kun siellä on jo paikallaan se ohjain. Tuolle. Voisi tästä vähän hiiliä. Ei tämmöisellä terällä kylläkään, mutta jollain muulla. Minä olen ehtinyt tämmöistä makitana akkukäyttöisenä. Ja on olemassa yksi versio, mutta siinä ei voi sieltä kierroksia. Ja se ei tule toimimaan, koska niin kuin esimerkiksi nyt tämmöinen iso kiekko, siinä on niin kauhean kehänoppeus, että ei se tarvii montaakaan 1000 kierrosta. Se nimittäin hajoaa tuolle. Tässä on ruosteet pois. Tällähän voi vaikka, ei kehto paine ilmalla puhalta, kun saattaa mennä vaan syvemmälle paskani.
riittää pyyhkiä. Joo, on se kummallista. Mikä tuossakin on niin kuin mukava? Hirvetä pattia. Toivottavasti sinne tiiviste pitää sitä. Nyt se ruppas olemaan aika hyvää. Tuohon pitää muistaa panna sitä rasvaa. Tuonne minä jo laitoinkin ja panen vielä tuohon mäntäänkin. Nui, no ei sitä paljon tullut. Kylläpä se nyt osuukin. Nyt tuohon sitten. Tuohon kanssa rasvaa. Nyt tuo pitäisi työntää tuonne niinku vähän syvemmälle, että sitten vettä takaisin. Vielä vähän. Nyt sitten tämä sokka. Onpa se syöpynyt se urakkini. Jospa sinne mahtuisi. Nyt turha tapella tämän kanssa, kun minä tuohon pöytään teen sen vetohomman, niin ehdottomasti nyt sillä pitää yhteyttämään. Nyt ei voi tällä oikein hyssytellä, kun teillä on ilma on välissä ja tästä on ollut puhetta ennen, ja nyt kun tuo turpaholokki on pantu liian syvään, niin tämä reikä on tavallaan tukossa. Niin ei pysty niinku käyttämään tätä niinku massavasarnaa tätä vartta. Ja nyt kun se vielä nihkisti liikkuu uusilla tiivistillä muutenkin, niin vielä vaikeampi. Ei muuta kuin nyt pöydälle takaisin tämän. Tänne näin. Sitten pannaan puristimen, että ei nouse ilma. Nyt pystyy tuosta sitten murjasemaan. Suhina vaan kuuluu, kun oli painetta siinä systeemissä. Siinäpä se sokaura nyt näkyy. Jee, työvoitto. Tämä pitäisi laittaa, mutta enpä minä saa sitä laitettua, kun minä olen perkele pujottanut tuonne. Tieltä kohta. No nyt. Rasvuahan siellä oli jo yllin kyllin tuolla. Tämä on kyllä tämä pöytäsysteemi oikeastaan aika hyvää. Ne ei yleensä mä tuolleen pielekkään noin hyvin, mutta tässä on just tämä vähän lattiaa silleen, että näkyy nyt sattumalta menevän. Ja olisin sen voinut nostaa tuon toisen pielen, vaikka renkaat olisi noussut ilmankin. Että ei siinä mitään. Perkele. Saleetisti natsaa. Pessimistiä, saleetistiä. On se tarkalle suunniteltu, että se. Mutta ei mitään. Hyvä tuli. Vielä seuraava. Toivottavasti se ei ole yhtä jumissa. En tiedä siitä videoa. Tullaan ehkä vähän semmoista, niin kuin, olisiko semmoinen deja vu-ilmiö sitten, mutta hyvää viikonloppua kaikille ja hyviä päättäjäisjuhlia kaikille päivän sankareille ja vieraille. Heippa!